Oh shit, oh shit. Oh. Täällä on epäilty. Niin. Niin. Mä oon vähän mitä noi kaikki on ees. No siis meillähän on käytännössä ollut se, joka menee sisään. Sitten se, joka avaa oven. Sillä voisi esimerkiksi olla haulikko. Ja sitten niin kun kaasuhenkilö on ollut se, jolla on iso heitin. Sillä on yleensä pistooli sitten varaaseena. Ja sitten niin kun rynnäkkökiväärin henkilö voisi olla sellainen, joka tosiaan niin kun on suojaa. Eli kyllähän tuossa niin periaatteessa niin aika luonnollisesti noin roolit tulee. Mä jostain saa SWAT 3 mappi, niin mä ehkä tiedän, mitä tässä tapahtuu. Teki on poliisille ennestään niin jo. Tästä periaatteessa voisi ampua ton lukon rikki, mä voisin tönätä ton auki, niin heti mun oikealla puolella oleva kaveri pystyisi menemään. Joo, mä joudun peruuttaamaan tästä aika paljon. Joo. Suoraan eteenpäin. Joo, sinne siellä on semmonen... Tässä olohuoneessa ei siis ole ketään, että tonne siinä ihan suoraan eteen sä näet siellä semmoinen niinku seinäkello ja sit sen oikealla puolella on semmoinen pieni oviaukko, niin ammut sinne vaan kaasun. Sä näet sen siitä heti, kun se ovi aukeaa. Okay. Auki. Lähtiköhän kaasu? Ei. Ei kaasua. Ei näy kaasua. Okei, ryhmittäydytään tähän. Edetkää vaan. Siellä tulee ovesta joku. Sulla ei ole kaasua. Sitten vallaan ei ollut sillä P90 käsissä. Niin, mut siis silloin kun se ampui sen granaatin. Se oli pistolilaukaus. Se on Arvenin. Silloin toi rulla, se on Arvenin kanavattu. Mun Arveni itse. Nikolalla on toi summa. Joo, mä joudun kyllä serverinä nyt väittämään, että mun peli näyttää tuon konepistolina ja se kuulostaa konepistolilta. Okei, no sit siinä on varmaan joku bugi tai joku. Joo, Rami suojaa sitä käytävää. Mä menin siihen kanssa, että en tiedä puolella. Joo, tossa on oikein. Mä kokeilen... Hetkinen. Toimiks kaasu? Nyt näyttäis toimiva. Jees. Okei. Okei, on mun kolmannella. 1, 2, 3. Sori. Uudestaan. 1, 2, 3. Hyvä kaasu oli. Jes, edetkää vaan. Joku iski. Siellä on joku. Joo. Niin, voidaanko mekin edes? Joo, meille on käsky joo. Joo, täällä on joku osistettu. Ei tiputa osistaa. Tän oikealle. Täällä on kaksi, useampi. Tuolta juoksi myös toinen epäri. Mitä mä teen, kun tää ei? Joo. Jatkuuks tää vielä? Tuolla takana on sitten ainakin yksi. Okei, onko siellä pankki? Joo, se on. Joo, tohtori ammu vaan sinne kauemmas suihkutilan kanssa kaasu. Ja edetkää sitten sini, eka, flippeni, toka ja tässä tohtori kolmannen. Tässä on sitten... Pysy paikallaan. Mä voin ottaa ton siviilinkin. Etenen. Mulla raskaasti aseista tämä. Mitä? Jostain on tuosta kyseessä tuota kivääriä, mutta se vaan piti sitä kiinni. Jään tähän kulmaan. Joo, tässä pieni hetki, mulla on hankaluuksia. Katsotaan myös. Niin osat siinä, okei. Okay. Alright, joo. Pelinkö mä vähän liian pitkälle vai? No ei, tää oli itse asiassa tila, mikä meidän piti tarkistaa vähän. Okei, mä vetkeen, täällä on ovi. Vetkeen tän. Kato vaan tai jos sä heität sinne vaikka kaasu, katot mitä siellä on. Jos siellä on ovi, niin laita vetkeen. Kaas lähtee.
ei kuulu yskintää, ei ketään, suihkutilat tyhjä. Alright, yes. Palataan takaisin Antsun ja Ramin luokse. Ja menkää Rami ja Antsu silleen kyykyssä sitä reunaa pitkin. Edetkää ja tota, pysähtykää siihen seuraavalle. Kattokaa, onko siinä oikealla ja vasemmalla jatkuksi käytävä vai onko se vaan tota, semmonen pieni syvennys. Näyttää olevan huone epäilty. Joo, sitä olisi nähdä, mutta... Joo. Oikealla vai vasemmalla? Oikealla. Antun tiskaan kiinni. Joo, saisiko kaasun? Siinä on ihmisiä tiellä. Päästäkää vähän tuota kaasua. Joo. No, laittakaa vaan kaasu, joo. Oho, mä jäin... Mä oon seinän sisässä. Kaasu ei mene ihan hyvin. Kumman sinne? Joo, menkää vaan järjestyksessä sisään. Ampukaa lisää kaasua sinne taakse. Otetaan kaasua. Steam pop. Joo, ne kimpoilee. Joo. Mä niin pingis palloja. Mä tuun toiselta nurkalta takaa, se on täällä ampuu. Tästä ei ainakaan näy ketään. Pitäisikö meidän pysähtyä pikkuinen? Tuliko alka? Täällä on joku kuntaa. Täällä on joku tässä pienessä huoneessa. Pysähtykää, ottakaa ihan, suojatkaa vaan. Okei. Okay. Mä katson. Okei, tohtori, ota Ramin takas portti. Epäilty rynnäkkökiväärin kanssa ovi aukon oikealla puolella. Okei. Mä otan sen kippun. Joo. Toi on varmasti kuuro toi toisessa huoneessa oleva terroristi. Mietin järjestystä. Sen jälkeen Sini menee oikealta puolelta huonetta tätä käytävää. Antsu Ramin perässä vasenta puolta. Ja tehkää silleen, että kun menette sitä käytävää, niin Rami tähtää sitä. Antsu ja Rami vaihtakaa paikkaa. Antsulla oli se Leslie Italy. Eli katot Antsu siitä tosta kulmalta, että jos se antautuu. Ja sä voit ampua sitä Leslie Italylla, jos se ei antaudu. Okei, tuosta näkyy toi tyyppi. Joo. Joo. Sen jälkeen... Ja sitten kun Flippeni on ampunut Flashin siihen, niin Sini etenet samaan aikaan Antsu ja Ramin kanssa silleen, että meet käytävän niin oikealta puolta ja tähtäät tuonne vasemmalle oviaukkoon ja suojaat sitä. Ja pysähtykää siihen niin oviaukalle, eli älkää edetkö vielä sisään. Ja sen jälkeen Timppa, ota asemat Sinin takana ja Flippeni, ota asemat sen jälkeen Timpan takana. Alright. Flippeni aloituksesta vaan. Lähtee. Mitä? Se oli kaasu. No mitä? Ei mitään. Ei mitään. Toteuttakaa vaan. Vasemmalla näkyy tyyppejä. Ota okay. Vasemman käytävä. Miten mulla oli kaasu? Tiputti hyvä. Nyt on iso tila oikealla. Miksi sitä okay. Ottaa tämän meidän tähän? Ei ottaa tätä asetta. Okei. Okay. Eikö F ollut ase? Joo. Suojataan Flipperin kanssa tätä huonetta. Alright, oliks Antsulla Optivandi? Joo. Joo, Antsu, meet Flipperin... Itseasiassa joo, meet tarkistetaan Flipperin suojaa siitä. Tarkista vaan siitä, jos sä näet siitä kulman takaa, niin et onks siellä vasemmalla ja oikealla ketään. Yritän vähän, mä en osaa. Tästä. Tää on vähän tyhmä, jos mä haluan katsoa tänne, niin se on vastaan, ei oo kuullut. Onks tää T-risteys? Oh! Siellä liikkuu, oikealla liikkuu joku. Okei, hyvä. Tiputti on sää. Alright. Eli kaksi isoa huonetta, vasemmalla iso huone ja oikealla iso huone ilmeisesti. Johtaakohan toi oikealta samaa tilaa todennäköisesti? Todennäköisesti, tää on muuten aika kakkainen paikka.
Niin joo, joo, okei, okay. Se menee sinne. Mutta pieni hetki mä teen. Joo, tehdään silleen, että Sini jää siihen, Rami jää siihen, itse asiassa Rami, joo, Rami sua jättää niin kuin, tätä käytävää tänne päin, missä me ollaan tällä, niin kuin sinistä taaksepäin. Ja kaikki muut tulkaa mun perässä tänne taaksepäin. Sini jää siihen Ramin kanssa. Siihen. Ja tulkaa muut kaikki, Timppa ja Antsu ja Flippini mun perässä. Missä sä olet? Eli tänne mistä tultiin. Joo, tää on tyhjä. Joo, Rami ota siihen oviaukolle, siihen oviaukon oikealle puolelle asemat. Siinä nimeä vaikka Ramin perään. Ja katsotaan, siellä on joku hyvin tommonen mytologinen luola. Kuulen yhden epäilyn ja yhden siviili. Okei, heitä vaan kaasu. Onks sulla kaasuja? On. Heitä vaan kaasu sinne ja sen jälkeen Sini, tai menkää vaan sisään siihen vielä. Huoneen takaosassa on lasit, jonka takana on yksi epäilty. Eli kaasu ei mene perälle asti. Kaasu sisässä. Okei, tulkaa vaan kaikki muut perässä, menkää vaan sisään. Päätyy edessä. Jatkuu vasemmalle. Joo, Sini suojaa sitä ovea. Ellei sitä saisi rikottua ampumalla, niin sitten ehkä. Breaching shotgunilla. Kokeile, saat sen lasin rikottua siitä. Joo, voi rikkoa. Okei. Okay. Hajotan vaan lasit. Noin. Ja sä voit liittyä sinne, eli menkää tonne oikealle. Ja suoja tyhjentä, tai niinku menkää tutkiin toi käytävä, älkää edetkö vielä huoneisiin. Pitäkää se käytävä suojattuna. Ja mä otan vasemman tosta, mä tarkistan ton vasemman puolen tosta. Toi no, siviili vois olla kyllä. Puheen ruikutus. Nyt on vaan entistä pahempi. Nyt se hiljeni. Tulee kai tos kunnolla penaltia. Ei tule yhden. Mä kokeilen tämmösen yhden. Älkää tehkö sille lisää, se on. Tökkää sillä. Taserillä saattaa kuolla, jos sitä teisaa. Haimiko teet taseria? Joo. Mä heitän kaasun tonne, niin Sini tyhjennä toi keskimmäinen. Joo. Ja Antsu, kato vaan sitä optivandilla se ovi. Miten mä lähden tosta? Okei, näkyykö sillä mitään kaasumaskia? Maskia ei mun mielestä. Mä katon vielä, mutta mun mielestä siellä ei ollut maskia. Joo. Saisko valoa vähän? Vähän vasemmalle. Nyt pidä siinä, mä otan sen nyt. Ei näytä maskilta ja se pääasiassa kiertää niinku selkä tänne päin. Onko se miten iso tila? Iso. Joo. Isompi kuin tää. Joo. Ei ihan tuplana, mut lähes. Yksi, kaksi, kolme. Ouch. Holy. Se olikin ihan siinä ovelessa.
Okay. Joo, se... Ne saattaa liikkua, se jotenkin aavisti, että me ollaan. Joo. Ja, no. Mennäänkö me loppuun asti? Se on varmaan aika lopussa. Ilman siniä, mutta... Joo. Niin, jatkakaa vaan, jatkakaa vaan. Joo. Tää puhuu vaan, että joo. Ai. Outs, outs. Okei, okay, jos pidät, pitäkää tässä tota... Mitä vittuu tapa? Siellä oli epäilty kulman takana. Nyt tarvitaan flässi tota, pitäis saada tonne vasemmalle. Onks Nikola tai joku siinä? Mä otin vaan. Käsiknaatti löytyy. Heitä vaan, heitä vaan. Rikaas. Joo. Se. Mä vedin siitä aikaa sitten liikaa. Joo, menkää vaan, se ottaa kaasuefektiä, niin se on siellä vasemmalla. Mä näen vielä ton Ramin kameran tosta. No, tää oli flashi. Tiputti. Otaki. Alright. Oliks tää oli vaan tämmönen lukuhuone? Alright, haluaisko meidän scoutti käydä tutkiin tota käytävää tuolta ylhäältä? Miten mä pääsen siinä? What? Joo. What? Ei voi olla. Niin pääsen. Kuinka mahoton hyppynappia tässä. Niin mahoton tehtävä nostaa jalkaa silleen niinku siis tässä pelissä, että tässä ei voi niinku... Tässä ei voi hypätä tai mennä niinku nostaa jalkaa puolta metriä. Tehdään tämmönen tota... Nikola pyydäs tarkistaa vaikka tohon kulmalle ja katsoa tonne siitä niinku oikeelle. Mä hetken, että tää menee läpi tästä. Vasemmalla ei näykki, että tähän... Oikein, joo. Okei. Osuin siihen, tulee tänne päin. Rappusta nyt. Pappa. Kiputettu. No, yes. Alright, edetään vaan. Tiputti täällä vasemmalla. Joo, tässä se vaan. Rappusia alas tää. Joo. Okei, laitan vaan sen rautoihin. Antsu seuraa mua. Ovi vasemmalla. Jees, tota Antsu. Käy vaikka kattoon toi ovi Optivandilla. Mikä toi kaupunki tuolla? Okei, tässä on aseistettu heti oikealla oven takana. Sillä on kaasu ja tämmönen. Joo. Kattoo niinku kuteen. Et se on heti kun ovi aukee tästä, niin se on tossa. Okei. Okay. Oliks kellään taseria? Jop. Haluuks joku kokeilla silleen, että mä avaan oven ja sit saman tien teisaa? Minä? Ja Flippini voi suojata siitä ja tohtori voi olla siinä. Alright, mä avaan kolmosella, niin. Sit. Ammut vaan saman tien sitten teitä. 1, 2, 3. Vittu.
Ei mitään, se juoksi kulman taakse. Mä otan tän kulman tästä. Saisko tota tohtorilta kaasua tonne oveen oikealle? Sen jälkeen kun kaasu, ammu vaan kaasu ja sitten Antsu seuraa mua, typpeni tuu Antsun perässä ja sitten tohtori tuu vaan perässä. Oi oi, perätykää! Siellä on varmaan 4 epäiltä. Nyt tarvitaan tota Lyppeniltä flässi. Siitä vaan niinku tota oviaukosta heti. Ammut vaan flässi, niin mä katon, että stunnaako. Joo, ei. Ootas. Saada kaasua pitkälle. Joo, jos sinne saa kaasua niinku sinne ihan perälle, sinne tota tohtorilla vaikka, jos saako piikkaa varovasti, koska ne on siinä heti niinku osoittaa meitä. Ei tainnu mennä ihan. Sieltä on tulossa. Tule. Okei, pidetään vielä asemat, kotas saada. Siellä on yksi yskii. Kaksi yskii, kolme yskii, kaksi yskii, yksi on silleen vähän, et se ei tiedä mitä se tekee, ampuu. Saisko nyt sais hyvän kaasun siihen tota kohtaan, mihin sä äsken ammuit, piikkaa varovasti siellä. Juu. Alright, rynnitään vaan sisään. Mä otan oikeen puolen. Me oikeelle. Kiinni! Kyllä. Älä ammu. No, antautunut. Kuka ampuu? Okei. Tota, mä heidän Nikola kaasun tonne, niin eteen vaan. Sitten kun tohtori on, voi tulla perässä, kun oot saanut ne. Oikein tyhjä. Eli Antsu tais... Ei kuka tipa? Flippi. Tohtori taisi tipahtaa. Eikö se oli tohtori, sori. Okei, joo. En tajunnutkaan. Alright. Oliks tää tota... Tää huone tässä vai? Tuota... Kattokaahan tätä. Mitä? Katsokaa mua nyt. Missä sä olet? Tissin edessä. Niin? Näemme sut. Wow! Eli toi se sama, mikä oli siinä käytössä. Teleportation room. Teleportation room. Wow, ei saakeli. Mihin me halutaan teleportti? Onks mä sinne? Joo, tuu vaan. Mennään kaikki kolme eri. Okei. Odottakaa ne, kun mä tuun sinne. Joo, ei mitään, en oo joku vielä menossa. Mä otan tän oikeen. Saatte valita kumpaa. Kasurina otan vasemman. Alright, mennään katsomaan. Yksi. Mitä? Mä oon täällä isossa.
Mä oon jossain korkealla. Mä oon taas huoneessa, missä tohtori telas. Oi, oi, katsokaa, missä mä oon. Mä en nähdä, missä se on. Joo, mitä? Siellä on aseita hirveesti. Mitä vittu? Jotain tekstiä nyt. Bloody Beast. Oi, oi, oi. Veto teistä ien nimet. Jotain myyttistä tekstiä siellä. No tää on sitten... Eviani Use Equipment vai? Joo, sitä voi käyttää. Okei, okay, mä oon taas tän teleporttaus käytetään. Ei seri. Joo, ei mitään, hajannuta vaan ja etsitään tota epäilty, kunhan ei toisiamme ammuta. Täällä voi olla jotain salaoviakin, mistä nyt ei ole löydetty. Vähän näyttää siltä semmoiselta mestolta. Pyppeni jotain jossain. Aa, mä oon täällä. Antsu täällä sun oikein. No mä jatkan tota tänne taaksepäin. Oi! Oi! Siellä. Kaatoksen lyönti. Me kaatu lyönti. Unauthorized force. Okei. Mä tyrmäsin. No, tää nyt ei ollu ihan mene. Tää ei nyt ollu ihan menestys. Olihan tää iso kenttäkin, et... Noin tota ikkunat pystyy. Kaikkia ikkunoita kuitenkaan tässä pelissäkään niinku ei pysty, mutta... Joo, ei. Oli ihan kätsy. Se oli kyllä edellinen leveli, oli tosi unreal-mainen. Oli. Se on se Egypti-teema heti. Joo. Tuli Persona Vitoinen mieleen, kun siinä on tommonen yksi. Okei, tohtori, sä pysyt siinä. Pidä silmällä yläkertaa. Mä menen nyt kattoo tätä hengspysyssää siinä. Ja rypee ravintui ottaa tätä. Täällä on epäilty, täällä on epäilty. Siellä on epäilty. Hengs, jatko hoitaa? Joo, oikko. Mä heitän plässin sinne. Suojatkaa siirrymä. Mä en tainnutkään. Menkää muut, jolla on näköyhteys. Meni ohitte taseri. Tiputti. Tohtori, vahdi yläkertaa. Mut me ei päästä tonne. Sinne tässä on esteitä, joo, tonne pitää kiertää josta. Peruuttakaa tänne takas. Jälkeen Hengs ja Rami, menkää ylös. Tohtori, menet sitten heidän perään ja mä menen sitten Flyppe, sä katot mun versus. Joo, tää käytävä on tälleen, tällaisenään tyhjä. Jatketaanko vielä eteenpäin? Älä ihan vielä. Täällä on yksi ovi ja L-mutka. Tentä puolta ja Rami pitää tätä alaportaikkoa ihan varmuudeksi. Mun selustaa ei suojata, jos mä oon tonne. Ah, totta. Itse asiassa Hengs, pystytkö sä suojaan? Granaatti, kiitos. Joo, kolmosella kaasu. Yksi, kaksi, kolme. Okei. Okay. Meen. Täällä oli kaksi. Okei. Ryppe suojaa tohtoria. Näkyvyys on tosi huono. Näyttää sulla vain huone, missä on keskellä joku este. Joo, mä en pääse näkemään sinne paljon. Onks teillä kummallakaan kaasu? Joo. Juu. Itse asiassa tehäs tämmönen. Pääsitkö sä Rami tohon, missä mä olin äsken? Jos Hengs antaa tilaa. Joo, olen tässä. Hengsi, heitä sinne toi kaasu. Rami menee sitten, mä tuun Ramin perässä. Ja sä pidät Hengsi meille se taustatulkeen. Tuut sinne viimeisenä perässä. Ja te jätkät siinä vieressä vahditte, ettei tuolta tuu ketään meidän selkään. Joo.
Joo. Alright. Kolmasella saa... Saaks vähän valoa ton huoneeseen. Mä en nää oikein nyt. Jes. Mä päin heitä kolmasella. Yks, kaks. Mene. Clear. Täällä oli yksi kaasun kanssa. Sillä oli kaasumaski. Joo. Joo. Se oli kaapin takana. Nyt kaasuma. Okei, kaikki hyvin. Hyvä. Se oli kaapin takana vielä piilossa. Joo, mä vähän arvasin. No täytyy Rami tehdä noista jumpscareista joku semmonen montaa. Kaikki Aitsun kirkasut. Itse asiassa, joo, jos sä Rami teet semmosen montake, mä haluan siitä ne kanssa klipit, koska mä tiedän mitä mä voisin tuon editoida. Kattisin yhden musaa, että jos viittit editoida, mulla on se, missä on ne kaikki klipit. Menee hetki, että mä saan toisen kohdan. Mutta ei kasta se. Yks, kaksi, kolme. Lataan. Toinen, yksi, kaksi, kolme. Lyppää Rami liikkukaa. Henks, saat liikkua. Tohtori, tässä on takana ovi. Täällä jatkuu. Epääty. Älä mene kauas. Epäilyn, sillä oli kaasunaamari. Meidän takana olikin ovi. Jatkakaa. Mä vahdin edessä olevalla huonetta. Clear. Tulkaa varovasti sieltä. Tohtori ja Hex, älkää liikkuko paikoiltanne. Tulee taida olla vaan. L-stä tulee lightstickejä. Voi tiputella, jos haluatte ylimääräistä valoa. Kiitos. Katsotaan. Mä menen sisään, anna mulle taustalle. Okei, sillä oli kaasumaski. Tossa on joku taiso kulma takana. Mä tuun. No niin poja. Nyt teillä on lupa tutkia. Mä oon aina teet taustalle. Me vaan. Tyhjä. Okei. Okay. Hyvä. Tääkin on kiukkilainen keittokomero. Onko se tyhjä? Tää voi pilkasta. Hei ja... Nyt on. Elikkä Rami... Hoida. Mä avaan oven kolmannella, ota kiinni yksi tai... Yks huomioi ne sitä, siis näillä saattaa silti olla panssaria, vaikka se ei näytä pelissä siltä. Joo. Nää saattaa siis kestää muutaman osuman. Ready. Muista taistelua. Okei. Okay. Yks, kaks, kolme. Put your hands in the air! Police, hands up now! Okei, se oli yksi virhe. Hän vaan työskentelee täällä. Täällä on toinen kemisti. Mikä on turvallisesti ja muut pesähty. Valmiina? Joo. Yks, kaks, kolme. Mulla on kaasua jo tarvittaisi jos... Oi joi. Ne pääty. Mulla on vihreä huone. Lähtekää. Siellä on ovi. Otan pankin. Joo. Henks kato, että tässä on mitään. Mä uskon, että mulla ei mitään paljon. Joo, mä oon kas. Okei. Okay. Yes. Rami, ole hyvä ja laske kolmeen. Yks, kaks, kolme. On heti Jatketaanko vielä eteenpäin? Älkää vielä, mä otan tän talteen. Minkä vaan sinne ovelle. Vitun saatana virkine. No niin, mä sain sen aseen. Hei, jatkaat! Tukas mun luo. Tse. Tosta vaan käy seuraava huoneeseen. Jatkakaa. Sinne vaan. Rahaa täten. Holy shit!
Te ootte pistänyt kaikki paskaks täällä. Me vaan vähän räjätettiin ovi. Okei, okay, elikkä katsotaan sitä. Tästä muuten saa yli aika hyvin. Okei, Täällä on ihan kunnon viljelmä. Thanks. Ja kukas? Tohtori, kattokaa taas ovee. Sitten tuonne perseeseen hittää. Ei sun tarvitse olla siellä huoneessa, kun sä vaan siinä meidän ovella, tohtori. Okei. Onks toi niinku jatkuva? On toi jatkuva seinä muuten. Ravi, anna mulle tukea, mä käteen tyhmästi. Joo. Okei. Okay. Mä katon tän huoneen. Okei, tää on kumma. Rami, saanko vähän valoa? Mihin suuntaan? Oikealle. Entri. Kato mua. Vielä vähän lisää oikealle. Pikkusen vielä. Mäks? Vähän vielä lisää, koska mä näen. Kurreja sen talviöitä. Ihan hitunen vielä oikealle, jos mä näen. Joo, siellä on nähtävästi joku ja voisi olla aseen kanssa. Rami, seuraat sitten perässä, kun oot avannut. Itse asiassa Rami, sun pitäisi kannattaisi heittää tästä kulmasta sen. Mä avaan oven. Näkeekö se mut tästä? No se on vähän kiikunkaa, kun näkeekö. No okei, mä rollaan tästä sen tohon käytävään. Joo. Ja Flyppe on siellä vahdissa. Joten kolmannella avaan oven. Okei. Okay. Yks. Yks. Kaksi. Kolme. Varo. In. Rappi. Flyppe voi tulla tälle ovelle vahtiin. Täällä on portaat alas. Jatkuu oviaukko edessä. Okei. Okay. Tohtori voit mennä. Alas. Tuo on se epäily, joka antautuu. Okei, okay, mä katon vielä tilanteen. Toisen. Joo. Okei, okay, täällä on kaasunaamarinen aseistettu epäilty. Siis saaks vähän vasemmalle valoa? Tuolla on vähän vielä. Okei, siellä on ovi, avonainen ovi kanssa. Joten se epäilty on suurin piirtein kuin flipperistä suoraan eteenpäin. Sillä on kaasumaski ja ase. Rami, sulla oli vielä läsy. Joo. Joten, on joo. Yksi, kaksi, kolme. Jaaas. Varovasti, kun siellä on se oikeella se huone. Tää on kautu. Hoitakaa sen huone. Tää on tyhjä. Okei, elikkä se on siellä. Taserin. Kuka siinä on muvia, Pyppe? Olisikokin laske kolmeen ja avaa ovi. Ei tarvitse okay. Tänne heittää, mitä se on laittaa. Joo. Yks, kaks, kolme. Oli kovat kanjat kyllä näillä. Joo. Aika pitkä seis, muuten kun miettii, että oletettiin tossa heittää. Joku jo. Autorized Deadly Force. Se olis vahin, kun se lähti laukaus ilmeisesti.